Kannattavat ilmastoviisaat metsä- ja luontotoimijat on tänään illalla mukana näyttämässä yhteisöviljelyalueella, kuinka siellä voidaan harjoittaa viljelyä, jossa käytetään erilaisia sivuvirtoja tai esimerkiksi järviruokoa, jonka hyödyntäminen on sinänsä jo ilmastoteko, koska sen kerääminen tuolta vesistöistä, niin sillä saadaan ravinteita kerättyä talteen. Toinen materiaali, joka on tämmöistä maatalouden sivuvirtaa, on hävikkivilla, jonka ominaisuudet parantavat viljelyn vesitehokkuutta ja myöskin ne hitaasti luovuttavat ravinteita kasvien käyttöön. Ja tässä olen juuri varastolta hakemassa näitä tuotteita ja raaka-aineita. Eli tässä tulee olemaan tänne illan aiheeseen niin karkeaa järviruokorouhetta, joka siis toimii katteena tai kompostikuivikkeena. On oivallista. Sitten on villaa. Tää villa on sellaista, mistä ei tosiaan tästä ei voi kehrätä eikä tätä oikein mihinkään muuhunkaan tekstiilikäyttöön. Tää on hyvin roskasta ja tämmöistä aika pientä silppua, niin tää on oivallista tuonne kasvimaalle. Ja sen lisäksi tätä järviruokoa on myös olemassa tämmöisessä hienommassa muodossa. Joka sitten toimii myös kompostissa ja myös kuivikkaana, kun lähtee tonne laittaa niitä biojätteitä siellä keittiössä, niin se toimii siellä sitten oivallisesti. Että ei tarvitse aina välttämättä olla sinne kompostiin laittamassa joka kerran sitä rouhetta, vaan kun sitä laittaa myös sinne biojätteen joukkoon ja keittiössä, niin se kivasti sitten lisää sitä kuivikemateriaalia sinne kompostiinkin sitten. Nähdään illalla 16.30 osoitteessa Peukaloisen polku 3. Ja sehän lähtee tuosta Alavin kadulta. Alavin katu 28 kohdalla on viitta yhteisöviljelyalueelle. Et meitä on siellä toimijoina Outokummun luonnonystävät, Innopelletti, Omakotitaloyhdistys ja Puukeidas